Kyykkyharjoitus. Vahvoja reisi- ja pakaralihaksia sekä alaselän hyvää hallintaa tarvitaan muun muassa hyvässä nostoergonomiassa, esimerkiksi nostaessasi lastasi. Asetu tuolin eteen, jalat noin lantion leveydelle. Jännitä lantionpohjan lihakset, houkista polvia ja käy hipaisemassa pakaroilla tuolia. Nouse takaisin ylös, pakaroita puristamalla. Tarkista, että polvet pysyvät jalkaterien päällä ja alaselän keskiasento säilyy. Voit tehdä harjoituksen myös ilman tuolia.